Harjoitus 1. Tämä harjoitus aktivoi ja vahvistaa syviä kaulalihaksiasi. Aseta sormesi leuan alle. Vedä leukaa hitaasti sisäänpäin ja kallista päätäsi taaksepäin. Tunne kuinka niskasi takaosa pitenee tai vetäytyy ylöspäin. Pidä lopullinen asento 3-5 sekunnin ajan ja rentoudu sitten. Tee 3 sarjaa 10 toistoa kussakin. Harjoitus 2. Tätä harjoitusta suositellaan niskalihasten mukaan lukien subokkipitaalilihasten venyttämiseen. Vedä ensin leukaa sisäänpäin 2 sormella. Aseta toinen käsi pääsi taakse ja paina kevyesti alaspäin samalla kun vedät päätäsi kohti rintakehää. Kun tunnet jännitystä niskasi takaosassa, pidä tämä asento leuka sisään vedettynä 20-30 sekunnin ajan. Toista tämä venytys 3 kertaa. Harjoitus 3. Aloita seisten tai istuen. Laita toinen käsi pään toiselle puolelle ja toinen käsi selän taakse. Laske päätäsi kohti olkapäätäsi. Käytä ylempää kättäsi painaaksesi päätä varovasti alaspäin saadaksesi syvemmän venytyksen. Pidä venytystä 20 sekuntia ja toista molemmille puolille.